Vietettiin nyt 2 päivää Tallinnassa, tai 1,5, ja ollaan nyt matkalla takaisin Helsinkiin. Laiva lähtee kohta ja mä näytän millainen tää 2 tunnin laiva Helsingistä Tallinnaan ja Tallinnasta Helsinkiin, millainen se matka on. Ollaan nyt tässä Comfort Loungeissa ja tää on tässä ihan laivan etuosassa. Ja tuolta näkyy toi Tallinnan kaupunki tuolla. Eli Tallinna on Viron pääkaupunki. Tuolla oikealla näkyy Tallinnan vanha kaupunki. Nyt mä ootan tässä ja juon tätä kahvia ja ootan, että tää laiva lähtee. Ja tänään on muuten Viron itsenäisyyspäivä, 108 vuotta. Who gets to go into the harbor first? I think we are. Tulee 2 korran sulettaks automaatsen laevatulen hinnatuksen. Kui ruum on suitsu täis, siis võimaluse välttige selle lävimist. Täällä loungeissa on myös vähän syötävää. Täällä voi syödä leipää. Mä aion tehdä leivän itselleni. Eli otan 2 palaa leipää. Laitan sen leivän pahtimeen. Ja odotetaan tässä hetki. Nyt tää laiva on jo lähtenyt ja mä aion syödä vähän välipalaa. Tässä on leipää ja salattia, juustoa, tomaattia. Ja sitten tän jälkeen mä näytän teille tätä laivaa. Mä käyn kävelemään tuolla laivan ympäri ja näytän millainen tää Tallinkin Megastar on. Eli tosiaan tää matka Tallinnasta Helsinkiin kestää 2 tuntia. Nyt seuraavaksi mä näytän teille tätä laivaa. Eli katsotaan mitä täällä on. Joo, eli tuolla mun takana on paljon eri ravintoloita, jossa voi syödä tällä laivalla. Ollaan nyt merellä ja sitten tuolla mun edessä, mihin menen seuraavaksi, niin siellä on tää iso kauppa, jossa voi ostaa tax-free asioita. Käydään sinne katsomassa, mitä siellä on.
Seuraavana kiivetään nämä portaat ylös ja mennään katsomaan ulos. Tänne päin. Ollaan kerros B9 ja katsotaan laivan kartasta. Ollaan tässä. Täällä näkee kaikkea mitä täällä on. Mä haluan mennä tänne Sandeckiin, eli pitää vielä kiivetä 1 kerros ylöspäin. Ja tuollahan on kyltti Sandeck oikealle. Aika tuulinen päivä. Viron. Tästä näkee tosi hyvin, miten paljon jäätä täällä on, että mitä lähemmäs mennään Suomea, sitä enemmän jäätä tuolla merellä on. Jos muistatte, kun oltiin tuolla Viron vesillä, niin ei ollut paljon jäätä, mutta nyt kun ollaan menossa lähemmäs Suomea, niin noin paljon jäätä nyt on merellä. Arvoisat matkustajat, tervetuloa